Moikka vaan kaikille! Tämän päivän videossa me päästään tutustumaan ihan superhianoon modiin, missä pystyy muovata tuota Sims-maailmaa ihan sikana. Ja sitten siellä on tehty erikseen semmoinen maailma, missä on sellainen kalastajakylä, eli tänään me testaan sellaista. Ja tää on siis ilmanen modi, joka on ihan superhullua, miten joku voi osaa tehdä mitään tällaista. Ja ennen kuin tää video alkaa, niin mä haluan mainostaa, koska mä sain nyt postissa tän mun uuden hupparin, eli mä avasin siis uuden merch-kaupan. Eli mulla ei ole enää Reddylä-tuotteet, vaan Hellgoodsissa. Eli mä suunnittelin siis ihan uudenlaista, niin kuin näkyy tässä tälleen hieno logo. Ja sitten tässä on hihaprintti, missä lukee nette. Eli jos teitä kiinnostaa, niin tuolla kuvauksessa on linkki tonne nettisivuille. Nää on sitten aika reilu koko, että mulla on esimerkiksi S, ja tää on tosi iso niin kuin mulle tällä hetkellä. Tää on tosi oversize periaatteessa. Mutta joo. Niin ja sitten vielä tästä hupparista, että täällä sisällä on tää myös pehmeetä vuorta. Eli tää on todella lämmin huppari ja sen takia vähän hintavampaa on täällä Hellgoodsissa, koska just tässä on tää hihaprintti, tässä on moniväriä, tää on tosi laadukkaan tuntunen ja olen kyllä erittäin tyytyväinen. Ja joo, mutta nyt mennään vaan tän videon pariin ja joo, siistii. Ja ennen kuin tää video alkaa, niin mä ajattelin näyttää tän Arnien videon, eli Arnilla on siis YouTube-kanava ja se tekee sitten näitä erilaisia modeja. Et mun mielestä Arni teki esimerkiksi Farmimodin ennen kuin Sims niin kuin julkaisi ton Farmiutuva julkaisko se sen jälkeen, sen mä en ole varmaan. Eli tässä videolla katsotaan tätä World Edit 2, ja tässä periaatteessa Arni on julkaissut kaksi modia, että tässä on tämmönen Dark Mode, eli jos haluaa tumman teeman sun Simsiin, niin voi lataa myös tällaisen, vaikuttaa ihan superkivalta. Eli tää on update, eli me voidaan ladata siis tämmönen kokonainen maailma, tai tällainen kalastajakylä tai tällainen, ja tää pitää siis laittaa niinku, tai siis kun sä laitat tän saves-kansioon, niin sä voit mennä pelaa tänne, ja tossa niinku normimapisto näyttää ihan normaalilta, mut sit kun menee tänne, niin tää näyttää ihan erilaiselta paikalta, ihan sikahienon näköinen, tai miten joku voi osaa tehdä tämmöstä, ja tää on siis niinku Demo World tehty tohon niinku Oasis Springsin puistoon, eli tällainen paikka, ja sitten täällä modilla sä voit periaatteessa lisätä just esimerkiksi tossa ranta, niin se voi lisää sinne hääpaikan. Sä voit lisää sinne mitä vaan tavaroita, niinku vaikka tolpan tohon, jos sä haluat, koska Simsista ei ole mahdollista, voit vaan niihin tonteille. Niin täällä maailmassa, tai niinku toi korvaston veden autotiellä, ja sä voit tehdä sinne niin kuin merta, niin kuin metsää. Sitten sä voit laittaa sinne puskia, tollaista. Sä voit tehdä autoteitä. En mä tiedä. Siis sä voit rakentaa taloja ja sä voit kai niin kuin asua niin kuin ihan missä vaan. Ja tää on periaatteessa niin kuin toi Oasis Springs tontti, mutta sä voit tehdä tästä kokonaisen niin kuin maailman itsellesi. Ja sun ei tarvitse mennä latausscreeneen tai mitään, joten eiköhän mennä testaamaan tätä. Eli kun sä avaat tämän paikan, niin tää näyttää tällaista niin kuin tonttia. Eli meet tonne tonttiin ja sit kun sä meet sinne, niitä näyttää tältä. Mä en niinku käsity, miten joku saa tehdä jotain tällaista, niinku siis mitä. Ja tää on niinku, siis tää näyttää ihan niinku, että tää ois Sims siis normaalisti. Eli täällä on ensinnäkin joku tämmönen venepaikka. Siis voiks sun Sim oikeesti mennä siis? Voiks mä mennä tonne? Niinku, what? Okei, tää kävelee jostain superkaukaa. Mutta siis kattokaa tätä tonttia. Eli mä nyt testaan. Mä en tiedä, miten niinku, tehdäänkö se rakennustilassa vai shift-pohjassa. Mä nyt, world edit, okei. Joo, eli siis shift-pohjaan, okei. No katsotaan nyt ensin, että mä laitan nyt tän Simin tonne. Pääsikö mä oikeesti? Tää nyt kävelee täältä, rautapaikasta. Siis sulle ei edes tarvii olla Sulanin lisäri. Tää näyttää ihan Sulanilta. Ja joo, okei, se kävelee vaan tuolta jostain randomisti tolleen noin. Okei, eli siis oh my god, onpa hieno. Siis tämähän on rakennettu tähän niinku mereen kautta, no tai joo, meri. Tähän on rakennettu... Okei, nää simit siis ei tiedä, että tämä on meri. Eli tämä, koska tämä on modi, niin tämähän on vähän pukinen. Niin kuin näkyy, nää yhdet kalastaa täällä. Toi yksi polkupyörä, eli täällä, ja joo, eli periaatteessa tässä voi kalastaa, mutta koska tää on niinku modi, niin täällä ei voi kuitenkaan uida, mutta joo. Eli siis mä voin mennä tänne tälleen, kestä noit tyyppejä. Siis okei, tää ei oo siis mun tekemä sim, mä latasin ton kokonaan ton tallennuksen, tuo menee autoja. Okei, kyllä. Okei, mä nyt haluan testata tätä modia silleen, että mä en tiedä, että voiko mä niinku tehdä tätä periaatteessa tätä modia. No ehkä mä oon kuitenkin ehkä tässä maailmassa, koska niinku, joo, katsotaan. Eli jos mä painan niinku shiftiä pohjaan ja painan täältä, mä voin niinku poistaa objektin, tai sitten niinku mä painan täältä. Niin jos mä niinku laitan täältä landscaping, forest, jos mä painan forest, oh my god, what? Okei, mä tein tänne metsän, mä en tiedä, että miten mä saan ton pois. Landscaping. Pitäis mun niinku
painaa delete object. Oh my god, mä just tein tänne metsään, niin nyt nämä kaikki metsät jää tänne. Tallentuuko tää, jos mä siirryn maailman hallintaan, koska en mä halua, että toi on niinku ihan metsä. Okei, tultiin nyt takas tänne, niin mä en nyt ole ihan varma, että miten tää tehdään. Täällä on esimerkiksi joku vessa laitettu tänne, täällä on joku tämmönen saaripaikka. Niin vois mä niinku, jos mä laitan tänne niinku jotain, add world tag, ja sit mä voin tehdä effektei. Mikä on effect? Create effect. Nää tulee varmaan siihen, tietteeks te, en mä ihan varma mihin noi tulee, mutta katsotaan, eli mikä on Veneus? Create Interactive, mitä? Create Park, Universito, no mä otan hautausmaan, oh my god, okei. Mutta mä en tiedä, että miten näitä sit niinku poistetaan, koska jos mä niinku tein tähän nyt hautausmaan, niin mitä jos mä en halua, että täällä on hautausmaa? Mä en ole varma, mutta Grid Mode, tästä voi laittaa tämmösen niinku Grid Mode, mutta mä en haluaisi delete object, mitäköhän mä poistin, mä en tiedä. Okei. Okay. Mä en tiedä mihin moodiin mä nyt menin, mutta paint terrain, eli voiks mä niinku tälleen saada, vai miksi mä en ymmärrä tätä? Miten tää tehdään? Mä tein nyt vedenalaisen hautausmaan, okei, tää on ihan sika vaikeeta, miten tää tehdään? Okei. Hei, mä sain veden poistettu, okei. Okay. Eli, niin totta, koska tässä oli tietysti tehty semmosia kuoppia kaikkea. Eli katsotaan nyt niinku, mitäköhän mä nyt poistin? Delete object, mä en tiedä, mut siis, okei, mä otin täältä kaiken veden pois. Eli nyt periaatteessa, jos mä lataisin tän, sit mä voisin poistaa täältä nää talot ja kaikki. Jos mä menen rakennustilaan, tää on niinku se perustontti, johon voi vaikka rakentaa joku talon, mihin sun sin voisit muuttaa. Mut sitten sä voit tulla jonnekin tänne ja rakentaa tänne periaatteessa mitä vaan. Eli katsotaan, jos mä kuulun tähän autotien, tossa on tällä hetkellä autotie, niin miten niinku se tehdään? Katsotaan landscaping, täältä voi niinku tehdä noit metsiä, adventure on, mikä tää on? Voiko se sim, what? Kumman kirsto? Eli mä voin tehdä tänne jotain tämmösiä, okei, poistetaan toi. Eli transport road, okei, eli mitenköhän nää tehdään? Jos mä niinku, siinä menee oikeesti auto, ja se vaan katosi tosta tieltä, kun se tie loppu. What? Okei, eli mä nyt painoin, okei, siinä on jotain keppejä. Hetkonen. Mä en tiedä, miten mä laitoin tänne. Miten mä teen tänne tien? Okei, mä en osaa laittaa noita teitä, koska siinä videolla se vaan laittoi tohon tien YMS. Mutta katsotaan, jos mä niinku laitan tänne. Täällä on objekteja. Sitten mä pystyn laittaa täältä niinku sisätavaroita tai ulkotavaroita. Eli niinku täällä on community. Eli mä pystyn laittaa tänne näitä kiskoja esimerkiksi, jos mä haluun. Tää on ihan superkiva, koska mä voin tehdä vaikka hääpaikan. Mä voin laittaa tänne kaikki tavaroita, mitä normaalisti ei saa. Esim. Mä voin laittaa tohon hääkaaren. Täällä olisin tuo. Mä en tiedä miten muuten tää niinku toimii, koska et jos mä niinku haluan, että se on tossa tolleen, niin miten päin nämä menee nämä tavarat? Koska eihän periaatteessa niinku, miten mä saan ne silleen, että jos mä haluan penkin tai jonkun, esimerkiksi tohon mä saan puun tolleen hienosti, mutta jos mä menen rakennustilaan, niin mä en pysty kuitenkaan siirtämään noita. Okei, mä en tiedä minne ne katos, ne mitä mä äsken tein, niin tehdään nyt tänne siis. Mä en tiedä, että vois noita niinku tavaroiden paikkoja vaihtaa, mutta jos mä teen tänne nyt campsitein, niin katsotaan mitä tapahtuu. Eli tänne tuli suoraan joku tällainen. Tää on kyllä hauska, mä en tiedä, pitääkö sulla olla varmaan ulkoilmalisäri, että sulle tulee toi campsite. Sitten testataan täältä laittaa joku uusi homma. Park, jos mä laitan park, eli puisto. Eli okei, tähän tulee siis tällainen puisto. Mä en tiedä, mutta tää on aika siistiä, mutta tässä varmaan kestää jonkun aikaa, että tätä oppii tietysti niin kuin ohjaa, koska mulle ei mitään haju, niin kuin, tosta pääsee nyt tuohon niin kuin grid modeen, mutta niin kuin, pystyykö näitä tavaroita sitten kuitenkin siirtää, mä en tiedä. Mutta nyt mun täytyy poistaa toi taulukka, että mä pääsen tekemään muutoksia. Entä jos mä laitan tropical forest, eli tää oli nyt tää joku metsä, okei, eli tämmönen trooppinen metsä. Sitten täällä on hän voi lisää niinku kaupunki täkin, että mä voin vaikka laittaa tommosen. Ja sit niinku se on tossa. Ja sitten mä voin periaatteessa niinku nimetä noita paikkoja tai jotain, go near, mitä tää tekee, käveleekö se niinku tänne, mä en oo ihan varma. Mut siis tää vaikuttaa kyllä kivalta, mut ehkä vähän silleen vaikee, mä en tiedä, ois niin kiva, että Simsissä vois oikeesti olla tällaisia. Mä nyt tein tänne joku kampuksen, oh my god, siis tää on tää yliopistopaikka, mä just tein täällä.
Mä voin mennä tuonne niinku harjoitustunnin kuunteluoppilaaksi. Tässä on samat jutut, mitä niinku, et olisi yliopistossa. Mä voin tehdä yliopiston niinku, ihan vaikka jonnekin muualle. Sitten mitäköhän muuta täällä on? Täällä on niinku normimetsä. Tuossa itse asiassa lukee tää koko, että tää on niinku 64 kertaa 64. Siis tää tontti on ihan super iso, minne voi rakentaa. Siis mitä itseä? Interaktiivinen rakennus. Mä en tiedä mikä tää on. Mene alas seurannasi. Tää on niinku se lumistenvuorten maarakennus. Siis nää niinku, siis tänne pääsee. Nuku, suunnittele batuun asuma. Voi laittaa eri lisäreistä näitä taloja tänne. Kaupungin talo. Oho, mitä mä painoin. E-urheilupeli. Siis mä voin vaan laittaa tänne kaikki. Okei, mä en ehkä kestä. Miten ne autot menee oikeesti tuota tietä pitkin? No mä haluaisin tietää, miten noita teitä tehtiin. Mä en ole varma. Siinä videolla kyllä näkyy, mutta mä en jotenkin itse osaa tehdä niitä. Okei, kyllä se siis toimii tälleen. Et nyt kun tuossa on hiekkaa esim, niin mä voin painaa silleen, että mä tuun jonnekin tänne. Sitten mä painan tänne, että siirrä toi mikä on brush, niinku sivellin tänne. Nyt mä painan koko ajan, okei, pitää varoa, ettei paina Siirsin ton siveltimen tähän, sit mä pystyn painaa tästä, vaikka niinku, että se tekee siihen hiekkaa. Sit mä pystyn painaa tosta, että tee puita. Tuleeko tähän kuinka paljon puita vai miksi siinä luki create? Okei, eli siis siihen tulee puita ton verran. Sitten ton voi kumittaa tosta, mä nyt laitan takas vihreäksi, koska hiekalla tommosia puita, ehkä vähän outoa. Mua nyt vähän häiritsee se, että mä poistin täältä sen veden. Ja mä en osaa laittaa sitä vettä takaisin. Mä tulin jollain toisella simillä tänne, kun mä yritin, että myös tää ei olisi tallentanut tätä peliä, mutta tää oli tallentanut tänne. Itse asiassa mä pystyn mennä suoraan päävalikkoon ja palautetaan tallennus, koska toi oli paljon kivemman näköinen toi paikka sen veden kanssa, joten Okei, nyt mä sain tän paremman näköiseksi tän paikan taas. Mä haluan nyt katsoa, kun mä en ollenkaan kattonut siis mitä täällä sisällä on. Eli täällä on niinku tämmösiä pieniä taloja, missä voit sit vaikka asua. Ja joo, tää näyttää ihan superkivalta. Siis miten joku osaa tehdä tällaisen? Hetkonen, mene kalastamaan. Eikö tuossa voi uida? Sä voit kalastaa tuossa uima-altaas, mutta se ei niinku kuitenkaan uima-altaas. Okei, mä en tiedä. Mut siis niinku, periaatteessa jos tää modi on käytössä, niin tää pätee... Hetkonen, mun on pakko testata, koska siis jos mä oon täällä tontilla, mutta mitä jos mä meen vaikka siis, mennään vaikka takakumpulaan, jos mä oon vaikka, mennään jonnekin kaupunkiin vaikka, jos mä oon täällä, niin voiko mä niinku sinne jonnekin vaan tehdä niinku noita muutoksia? Mun mielestä voin. Et mun ei tarvi olla siinä niinku, katsotaan. Tää on periaatteessa toi tontti, mihin mä pystyn laittaa asioita, niin voiks mä tulla tänne? Eli tähän, mihin periaatteessa sun sim pystyy kävellä. Eli tässä on silta, mä pystyn tähän laittaa, katsotaan object, sit laitan tähän, niin voiks mä laittaa? Siis oikeesti, siis tää toimii muuten hyvin, koska periaatteessa tää simhän pystyy päästä tänne itseasiassa uimaan. Jos mä voin delete object, mitä se poistaa? Ei se poista mitään, kun tää on niinku simsin oma tallennus. Tässä on esim. Joku tämmönen tyhjä tila. Niin tähän esimerkiksi sopisi jotain, niin sit mä periaatteessa pystyn tänne laittaa mitä vaan. Esim. Täällä on jotain random taloja, okei, tuo on vähän iso, mutta siis ymmärsitte ehkä pointin. Mä voisin niinku tehdä tähän oman pienen puiston paikka, jos mä haluan, mutta tässä kyllä kestää aika kauan silleen, niinku, että okei, mä haluan, että tossa on tommonen kasvi, sit laitetaan täältä, outdoor light, täältä saa vaikka jotain valoja, okei, mä haluan, että tossa on tollanen, sit laitetaan tohon kohtaan vaikka joku puu esimerkiksi. Kyllä tää silleen niinku, joo, miksi ei, mutta en mä tiedä, tuuks mitä käyttää silleen, mutta mä ärsytän, miksi mä en saa tehtyä tätä roads-juttua, koska tässä lukee erikseen, niinku, että tie. Mä en tiedä, miten nää tiet tehdään. Tähän mä oon tyhmä. Eli tosta kun painaa road, niin se tekee sen. Sit mä voin painaa tähän jonkun tällaisen. Okei, eli siis näin ne tehdään. Road end. Hetkonen. Poistetaanpas toi tosta. Toi. Eli tolleen saa tehtyä niitä teitä. Eli se oli toi niinku oikea juttu, mitä mä laitoin. Mut mä en ehkä tänne olla tekee mitään autoteitä. Mut siis niinku, Okei, toi modi vaikuttaa kyllä yllättävän kivalta. Mä mietin, että mä voisin testata vielä sitä dark modea, koska miksi ei, mä haluan nähdä miltä se näyttää, joten palataan kohta. Okei, mä nyt latasin ton dark modin, mutta mä en tiedä, että toimiiks toi nyt miten. Eli katsotaan, jos mä laitan uusi peliin, no tässä nyt ei ainakaan, tässä on niinku tää normi juttu. Sit jos mä niinku luon simin, sit mennään. Itse asiassa tossa huomasi jo, että tuolla yläpalkissa noita, mitkä on normaalisti valkoisia, niin oli vähän semmosia tummempia. Mutta
mä en tiedä, olisi kiva, että tässä olisi vaikka, okei. Okay. Eli siis nyt periaatteessa tässä on niinku tumma tausta, että mä voin vaikka valita tästä syksyn. Mä en tiedä, onko tämä niinku, okei, okay, eli tässäkin on sitten tämä. Eli jos mä nyt valitsen niinku takakumpulan, sitten mä voin muutenkin tänne. Mä en tiedä, että tykkäys mä tästä dark modeista, että en mä ihan varma silleen. Niinku, ehkä silleen ihan kiva, ettei ole niin vaaleet noin värit tai silleen, mutta mä en tiedä. Eli niin kuin tässä näkyy, niin nämä palkit on tämmösiä, tietteks niinku mustia, mitkä vähän tulee läpikultaa. Mä en tiedä, mikä näistä muistutuista ei nyt luultavasti varmaan toimi. Eikö ahaa? Okei, eli rakennustilassakin. Mä en tiedä. Onko tää teidän mielestä kivan näköinen? En mä tiedä, tää on mun mielestä ehkä vähän sellainen epäselkeä tai silleen, että mä en näe kunnolla tätä rahasummaa ja sit niinku, en mä tiedä, onko tää niin kiva tää dark mode. Mutta joo, kumpi voi olla mitä mieltä sä oot tästä modista? Okei, mä otin ton dark modin pois käytöstä, en mä tiedä silleen, että jos mä nyt katon niinku tätä simssiä, niin kyllä mä ehkä tykkään tästä vaaleesta enemmän. Mutta tässä oli tää video, eli tää video oli vähän tämmönen erilainen mitä yleensä, eli testattiin vaan just tätä modia. Mä en tiedä, mä kyllä tykkään tästä, kommentoi alas mitä mieltä sä oot. Mä en vaan tiedä, että miten tää niinku toimii sitten, että jos mä niinku haluan muokkaa niinku silleen tavaran paikkaa silleen niinku, että jos mä nyt laitan tähän paikkaan niinku tämmösen hienon veneen, niin mitä sitten, niin muuten se menee nyt tonne tota alle, koska tää maasto on tämmönen, niin se ei edes näy tuolta. Okei, tätä on aika vaikea oikeesti silleen niinku periaatteessa niinku tehdä, joten tota mä en tiedä miten tää tulee onnistuu, mutta jos ottaa ton niinku normimaan sit periaatteessa, että jos vaan poistaa tosta ton maan, niin sit näkyy nää, mut kun en mä tiedä, mä en tiedä, ois kiva tietää, että voiko näitä niinku juttuja sit kääntää, koska jos mä laitan joku tämmösen, niin mä haluaisin niinku sen vaikka toisten päin tai jotain, niin mä en tiedä onnistuuko se. Mutta kommentoi alas mitä mieltä olit, aiotko ladata tän modin, tää on siis ilmanen, että sä voit periaatteessa aina saada simsiä ilmaisen tämmösen hienon tota kalastajakaupungin, tai sit sä voit ottaa tosta ton veden pois ja alkaa tänne laittaa jotain omia juttuja, että periaatteessa tää on se tontti, mihin sä voit rakentaa sun talon, mutta tänne sä voit laittaa niitä kaikkia muita rakennuksia, mihin sun pystyy mennä. Ja joo, en mä tiedä, vaikuttaa kyllä tosi kivalta modilta, mutta luultavasti vie aika paljon aikaa, että tota, osaa niinku tietysti käyttää tätä esilleen. Mutta me nähdään ensi videon parissa, ja haluaisitte sitten muuten nähdä, että mä kokeilisin lisää tämmösiä erilaisia modeja, koska mä joskus tein modien testailuvideoita, niin vois ehkä tehdä näitä lisää, niin te saisitte myös tietää modeja, mitkä niinku on ilmaisia, ja niinku jotkut voi vaikka olla Patreonissa ja tälleen. Mutta joo, me nähdään ensi videossa, toivottavasti piditte videosta. Muistakaa käydä katsoa kuvauksesta linkki mun merchiin, siellä myös teepaitoja ja kangaskasseja, mutta joo, me nähdään ensi videossa, moi moi!